Tervetuloa kanavalle. Pitkästä aikaa jutustellaan täällä Petterin kanssa ja mistäpäs muusta kuin Pekingin olympialaista. Tervetuloa Petteri kanavalle. Are you listening? Damn. Kiitos oikein paljon, Esko. Kiitos oikein paljon. Kyllähän sitä on hetki vierähtynyt. Sulla oli pieni tennisteema tuossa. Tuossa ajankohtana ja sitä ennen kauheasti, no juteltiin joistain asioista, mutta ollaan taas tässä urheilun merkeissä ja mikä se parempaa kuin olympialaiset, ei sen isompaa mun mielestä olekaan. Näin juuri. On merkilliset kisat menossa ja tulossa ja noin poispäin. Ja mä tähän ensimmäiseksi heittäisin, että mikä sulla on mitaliajatus, että nythän yksi mitali on jo kasassa, joo. Niin mikä sun veikkaus on niin kuin kaiken kaikkiaan Suomelle? Mä sanoin tosiaan niin tähän lauseeseen, vaan pitää nyt luottaa, mutta ennen kuin kisat alkoi, niin mä sanoin, että 3 mitalia, 3-4, mä kallistun nyt siihen kolmanteen, eli mä sanoin, että hiihto, ja sieltä on nyt tullut se yksi jo ainakin, mutta mä luulen, että 2 muut lajia on lätkä, siitä me saadaan, kyllä se ollaan mitalipeleissä siinä ehdottomasti, jaksan uskoa, ja sitten miesten lumilauta oli myös mulla ajatuksena, semmoinen pieni jokerikortti. Okei, joo. Mulla on, mä oon tässä pikkusen listannut näitä. Mulla siis ennen kuin ensimmäistä mitalista tiesin, että tätähän niin. Mä en edes ajatellut, että siitä voisi tulla mitali, koska se oli niin epävarmaa kaiken kaikkiaan, niin mulla on Iivon perinteiseltä 15 kilometriä, ja nyt joudun valitettavasti sanomaan, että se on hopeatila. Haluaisin, että sieltä tulisi kultaa. Kerttu Niskaselta ja Krista Pärmäkoskelta odotan myöskin mitalia, mutta en ole aivan varma näistä. Yhdistetystä Ilkka Herola juuri tämän koronatilanteen vallitessa niin olisi yksi erittäin mahdollinen mitalisti. Ja sitten pari sprintti, jompi kumpi, miehet, naiset. Ja sitten 50 kilometriä vapaalla. Niin siitä syystä suomalaiset eivät sieltä mitalia saa, mutta jos saa, niin on aika huikea tilanne. Mutta jääkiekko, miehissä jääkiekko, naisissa joukkue on niin huono ilman tätä ykkösmaalivahtia, valitettava systeemi, mikä siellä oli. Mutta siis se, minkä mä ennen kisoja jo asetin, niin se oli 5-6 ja toivotaan, että on 6kin mitalia, sillä mennään. Totta kai sitä toivoisi, että Suomi menestyisi niin kuin tulisi noita mitalleita, mutta se on 3-6 on varmaan aika semmoinen niin kuin kyllä, juuri näin. Mutta sitten toisaalta sitä rupeaa miettimään tälleen, että Suomen maajoukkueessa jääkiekossa, niin siellä on vähän päällä 20 ukkoa. Ne kaikki saa mitallin, niin eikö Suomi sitä 20 mitallia saa? Lähdetään käännetään tätä tällä. Kyllä. Joo, ja sitten näitäkään ei lasketa, kun siellä on Kiinan naisten vai sekajutunin tässä curlingissa, niin on suomalainen valmentaja, mutta sitäkään ei lasketa mihinkään. Joo. Mitäs seuraavana pohditaan? Sitten seuraavana oli se, että nämähän tulee olemaan ikimuistettavat kisat valitettavasti huonossa mielessä. Kiina järjestää surkeimmat kisat ikinä, ja se johtuu siitä, että siellä on täydellinen sensuuri päällä, ja se on todella paha. Ja nyt, koska toimitsijat eivät saa sanoa mitään, urheilijat eivät saa sanoa mitään, minä sanon, tämä on aivan B ja C-stä. Ja siellähän on 1 000 000 uikuuria pistetty keskitysleirille, ja sitähän ei saisi sanoa missään millään tavalla. Mutta tämä on ihan yhtä paska maa kuin tässä meidän 2 vierestä maasta, jotka rupeavat kohta sotimaan, niin tämä on todella paha juttu ja sitä sensuroidaan paljon. Oletko sä kuullut näistä jutuista mitään? Mä en ehkä ole noin syvälle mennyt niin kuin noissa jutuissa, mitä sä, kun mä tiedän, että sua se varmasti silleen niin kuin kiinnostaa monestakin eri syystä, mutta siis kyllä nyt on niin kuin tiennyt ylipäätänsä se, että Kiina maana on semmoinen, tiedät sä, että mihin ikinä sä liikutkin, niin ihan kuin joku sua seuraisi. Tai seuraakin ihan oikein. Niin, seuraakin. Ja sitten ei tämä koronatilanne yhtään helpota tätä asiaa. Että se, että niin kuin puhuttiin tuossa mun videossa, Esko voi editoida ja laittaa
tuohon noin meikään, niin puhuttiin just siitä, että niin, miten Kiina käyttäytyy tällä hetkellä tätä koronaa vastaan, että jo pitää olla huolehtia asioista näin, mutta sitten terveet miehiä viedään sairaalaan ja kaikki on aivan sekaisin ja pelaajat loppuu kesken Suomen maajoukkueen. Niin, joo, tämä on mielenkiintoista, tosi mielenkiintoista. Joo, aivan ihmeellinen systeemi se, että kaksi tervettä miestä on Suomen jääkiekkojoutus, Marko Anttila ja sitten tämä Olkimaara maalivahti, joo, joo kyllä, ja ne on terveitä miehiä, on koronat sairastettu aikaisemmin, ja silti Kiina vie niitä sen takia, että siellä on yhden pykälän heitto jossakin heidän omissa luvuissa, ambulanssilla villit vilkkuen viedä tuonne koronahotelliin ja niin edelleen, mutta se hulluus on siinä se, että siellähän, mä en tiedä, oletko sä törmännyt tähän tilanteeseen, mutta olisikohan ollut tanskalainen vai hollantilainen toimittaja, joka revittiin pois kesken lähetyksen. Ja tästä tullaan siihen aiheeseen, mikä mulla on sydämen asia. Kiina, Venäjä, Valko-Venäjä, nämä ovat viimeiset arvokisat näissä ikinä, koskaan. Ei tule olemaan, ei tenniksessä, ei jääkiekossa, ei jalkapallossa, ei tuossa yleisurheilussa tai olympialaisissa ja näissä tämmöisissä maailmanmestaruuskisoissa, ei ikinä. Joo, ei siis mun mielestä, jos multa kysytään niin kun ilman, että olisi mitään ongelmia, niin mun mielestä joo, ei munkaan mielestä kyllä pitäisi olla. Et niin kun, joo, mä suhtaudun tähän erittäin intohimoisesti ja joku saattaa suuttua tästä, että ei missään tapauksessa saa Putinia mainita ja haukkua tai Valko-Venäjän hienoa jääkiekko Lukasenkoa. Nämä on niin P-tyyppejä ja sitten tämä Kiinan diktaattori. Siinä on kolme diktaattorin jonossa. En mä edes puhu Pohjois-Koreasta mitään, kun se on taas sitten vielä. Onneksi niillä ei ole lätkä jo. Joo, mutta hei, Pohjois-Korea tulee tietysti saamaan Pekingistä niin hirveän määrän kultamitaaleita, ainakin niiden uutiskanava mukaan tullaan. Totta kai. Ja siis nehän on, ei ne häviä ikinä, he vain antaa sitten olla. Joo, tässä nauhoitushetkeä aikaisemmin niin Joni Mäki yllättäen tuli neljänneksi sprintissä, miesten sprintissä, ja ei mitalikaan ollut kaukana, ja mun oma ajatus oli, että kukaan ei pääse edes puolivälieriin, mutta väärässä olin ja pahan kerran. Mutta hei, siirrytään yhteen mulle hyvän asiaan, siis positiivinen asia Kiinassa ja näissä olympialaisissa on se, että siellä on suomalaisia tuotteita esillä. Oletko sä törmännyt tämmöiseen uutiseen? Itse asiassa vähän on mennyt ohi. Joo, se on siellä on nämä molemmat pääjääkiekkokaukalot ovat suomalaisia, siis se kaikki se ympärisjuttu, plus ne jäät. Siis se jääsysteemi, se on oma taiteilijansa sinällään. Eli kaukalon kaikki nämä laidat ja pleksit ja vaihtoaitiot ja kaikki tämmöiset niin, ja hallin tekojäät, niin ne on suomalaista tekoa. Sen lisäksi ampumahiidon taulut. Biathlon Suomi on tehnyt taulut sinne ja se taisi olla se jääntekijä, niin Suomen tekojää Oy tai jotain muuta vastaavaa. Aha, okei. Okay. Hyvä, että Suomi on näissä mielessä. Siellä on itse asiassa tämä jääkiekko-kaukalo-juttu, niin siellä on 18 kaukaloa Kiinasta tehty kaikkia näihin olympialaisiin liittyen tietyllä tavalla. Eli siellä nostetaan niin kuin tätä olympiakulttuuria, tai siis tätä jääkiekko-kulttuuria ja vastaavaa. Ja se on hieno asia sinällään. Ja suomalaista tekniikkaa viety paljon sinne, ja 19 on kai valmisteilla just. Mä muistan sen verran, mennään vuosista taaksepäin, niin mun mielestä historian parhaat talviolympialaiset on järjestetty mun mielestä, mihin se oikeasti kuuluu ja missä se näkyy sille hyvänä, 2010 Vancouverissa Kanadassa. Aha, okei. Okay. Se on mun lemppari, koska ekaksi se on, niin kuin, siellä on talvi jopa, se on niin kuin talvimaa ja siellä on niin kuin se atmosphere ja niin kuin, tiedätkö, kaikki semmoiset niin puitteet oli silloin kunnossa. Mä muistan sen 2010 silloin ja tuli vaan jääkiekosta se niin kuin mieleen, että silloin 2006 Torinossa niin oli hirveä ongelma, kun jää sulas aina siellä. Just joo, joo niin, niin kuin muistaa jotain tuosta. Joo. Mutta siis tämähän on jännä, mennään siinä, niin kuin hypätään yhteen lisäaiheeseen siinä, niin tuollahan on keinolumi.
Ja siellä on erittäin hurja vesipula kaiken kaikkiaan. Ja ne on tehty kokonaan keinolumesta. Ja sitä kautta on raskaat lumet ja sitten sinne vielä pöllyä hiekkaa jostakin. Ja olosuhteet 1700 metrissä on melkomoiset. Joo, se on tota, se on aika moinen, mutta jostain se on vaan saatava sitten Kiinan kisamiehettä. Joo, ja tämähän oli hyvin lähellä, että ne olisi mennyt nämä kisat Norjaan, mutta sitten ne halusi kultalautaset, nämä Bucket ja muut olympiatyypit sinne, niin he halusi semmoista spesiaalikohtaloa ja Norjan hallitus ja kuningas puuttui asiaan ja niitä ei järjestetty valitettavasti Norjassa. Ja tähän voin semmoisena ennen viimeistä aihetta niin ottaa sen loppukaneetin. Minusta Suomi, Ruotsi, Norja voisivat järjestää talviolympialaiset yhdessä helposti. Joo, aivan varmasti kyllä, juuri näin. Mutta hei, tullaan vielä yhteen erikoiseen asiaan, nimittäin kaikki eivät tätä tiedä, etkä säkään ollut kuullut tästä aikaisemmin, niin kaikilla urheilijoilla ja toimittajilla, siis TV-toimittajilla ja radiotoimittajilla, on oltava kaksi kiinalaista sovellusta kännyköissään, ja sehän tarkoittaa sitä yksinkertaisesti, että näitä kaikkia vakoillaan. Jossapa Twitteriin jotain uikuureista tai Kiinan töpeksinöistä noista, että vetävät toimittajia ulos sieltä lähetyksen, repivät pois. Niin kaikista näistä, jos pistää jotain sinne viestiä menemään maailmalle, niin sen jälkeen sua poikotoidaan ja sua tehdään kaikenlaisia juttuja. Siellä on semmoisia kansanmilitaristi tyyppejä, joilla ei ole minkäänlaisia henkilöllisyystodistuksia, ne tulevat kesken lähetyksen ja repivät pois. Ja tämä on se, että toivottavasti, mä toivon hartaasti, että urheilijoiden suoritukset saavat oman ansionsa, mutta nämä kisat tullaan muistamaan kaikkein karmeimpina demokratian sortamiskisoina, ja sitten Kiina saa sen ansiosta, se saa turpiinsa niin sanotusti oikein todella kovasti. Tekeekö Kiina tässä tuottoa paljon? Anteeksi, mitä sä olit? Tekeekö Kiina tässä tuottoa paljon? Ei, sitä, toi oli muuten hyvä kysymys, mutta en osaa sanoa, mutta siis Kiina, nyt jos mä unohan, että siellä on diktatuurihallitus ja diktaattori presidentti tai jotain, niin jos se unohdetaan kaikki pois, niin Kiina menee oikeasti eteenpäin talviurheilusysteemeissä. En mä nyt sano, että siellä hiihtäjiä kauhean kovasti on, mutta siellä oli sprintissä oli joitakin kiinalaisia ja ne pärjäsi ihan kohtuullisesti siellä, mutta kaikissa lajeissa, ja se tulee koskemaan jääkiekkoa ja muitakin lajeja, niin tullaan edistymään siitä syystä, että on näitä jääratoja tai näitä jääkiekkokaukaloita ja vastaavia tehty paljon sinne, niin se tulee olemaan se positiivinen seikka. Se on sitten eri asia, että millä tavalla saataisiin sieltä tämä demokratia haltuun, eli Hongkong, uikuurit ja niin edelleen. Se ei ole pieni juttu se uikuurien, ainakin miljoonan uikuurin pistäminen keskitysleirille ja niitä opetetaan oppimaan Kiinan kommunistitapoihin ja siis toisin sanoen aivopestään. Niin. No, mutta saa nähdä, mitä kaikkea tästä tulee. Oleta saattaa, Esko tekee omanlaista sarjaa, mitä tähän sitä olympialaiset tarjoaa. Luultavasti hiihtopainotteista mun kanavalla pääsee seuraamaan leijonien matkaa. Olympialaiset tulee vähän sitä pohdintaa ja sitten joka matsista pientä ennakkoa ja näin poispäin. Saa mennä katsoa, mitä sieltä löytyy. Ja Eskola oli ilmeisesti tosiaan hiihtopainotteinen meidän. Kyllä, juuri näin. Siihen liittyen, olisin ajatellut, että lumilautailuista ja vastaavista tulee kisoista joku yksi tai kaksi mitalia, mutta just tällä hetkellä niin ne on vaan toiveajattelua mulla itselläni, että en ihan heti usko siihen, että sieltä tulee. Se on niin pienistä kiinni nämä kaikki jutut, että mutta hei oikeasti, niin pistäkää kommenttia tonne ja kysymyksiä ja sitä, että mistä te haluaisitte oikeasti kuulla ja nähdä näissä meidän, mun kanavalla olevissa ja sitten Petterin kanavalla olevissa jutuissa, niin ihmeessä kommentoikaa. Ja näitä tulee helmikuun aikana paljon. Kyllä tulee, juu. Näin on. Jeps. Kiitoksia kaikille ja palataan. Moi. Are you listening? Damn.